Hei kaikille Turkin Kuşadası'sta. Tänään on suomalainen päivä. Syödään savustettu kalaa ja näytän teille, mitä mä touhuun. Toivottavasti onnistun. Ensin sytytin meidän rilli hyvin palaa, näyttänyt tässä. Olen onnistunut sytyttämään tulen täällä. Ja täällä on myös suomalainen kuusi. Ihan teeman mukaan mennään. Ja täällä suomalainen savusta pönttö. Täällä on purukin on laitettu sinne. Ja sokeri ei ollut palasokeri, vaan hieno sokeri mä laitoin. Ja tietenkin kasteltu. Toivottavasti onnistun tai oikein teen, jos on väärin on mennyt jotain, sanokohan minulle, kirjoittakaa vaikka kommentteja mulle. Täällä on Suomesta tuotu savustushake, ihan lukee valmistettu aidosta suomalaisesta leppäpuusta, lukee Suomen lippukin on täällä. Ja täällä on niitä rillit ja pöntön kansikin löytyy täällä. Kotimainen tuote lukee edelleen vieläkin. Muutama kerta on käytetty kyllä. Sitten katsotaan ja kohta mä näytän teille kalat. Kalat on suolattu ja jääkaapissa. Odotan, että yli tunnin varmasti tulee odotettu, tai 2 tuntiakin voi olla, ei se enempää, mä luulen tarvi sitä odottaa, koska se on merikala täällä, täällä on meidän hyvin suolasta, että tuskin tarvitaan paljon suolaa. Niin, tällaisia on meneillään täällä Turkin Kuşadası'ssa. Jotenkin äiti mukana ja kattelee. Kyllä se on ennenkin maistanut täällä samasta pöntöstä kalaa. Ja mä kala on levrekkiä. Turkkilainen levrek, en tiedä mikä suomalainen nimi. Ja toinen on chipura. Yksi chipura ostin. Kokeile. Katsotaan kuinka kauan ne kestää. Huhhuh. Viimeksi mä tein 2 viikkoa sitten. Hyvin onnistunut kyllä. Luulen. Nytkin onnistuisi. Nyt tarvitsuu sinne. Nyt neljässä. Ole. Täällä ne on kalat. Tossa on kaikki on levrekkiä näyttää, yksi pitää olla chipura, chipura on tuolla. Mä näytän teille. No niin, täällä se meidän kala on levrekki. On tulossa nyt chipura. Chipura on tulossa. Tuolla on chipura. Tämä on tämän näköinen kala. Merikala ne on. Joo. Mä ryhtyin töihin nyt. Laitan vähän purut kuivamaan. Oikeesti. Toivottavasti oikein minä teen. Kansi kiinni. No niin, laitetaan kansikin kiinni. Kotimainen. Mä vähän järjestän nää rilliä. Laitan vähän aikaa. Sitten kalat tulee. No niin, levitän vähän nää.
tuonne hiilet vähän. Sitten laitan rilli päälle. Toivottavasti riittää. Okei. Otan rilli. Yhdellä kädellä yritän tehdä töitä täällä. Oi, oi, oi. No niin. Onnistuin. Nyt laitetaan pönttö päällä. Pönttö on täällä. Kuinka kauan pitää tää olla, en tiedä. Laitetaan pönttöön. Onko se liian aikaisin laitettu? Kertokaa minulle asiasta. Ja turkkilaiset varmaan ihmettelee, mitäs toi hullu suomen turkkilainen teki taas. Joo, mä luulin video laittaneen. Kalat on laitettu tänne. Ainakin nyt. Kaksi kerrosta, levri ja chipura. Juu, mä laitan ja järjestän vähän rilliin nyt uudestaan. Ja sitten odotellaan ilmeisesti 40 minuuttia. No niin, laitetaan nyt. Nyt on valmiina rilli. Kansi kiinni. Katsotaan kelloa. Ja velikin tuli pojan kanssa. Laitettiin nyt rilli. Ja kello katsotaan ja odotellaan, onnistutaanko vai eikö. Tuolta ne tulee herrat. Odotellaan nyt jännittyneenä. Laitettiin yksi palaa sitruunakin, että jälkikäteen katsotaan. No niin, katsotaan nyt, on 20 minuuttia on mennyt, tarkistetaan, onko kalat kärähtenyt vai mikä se on. Jop, jop, jop. Mä pişmemiş mi? Az da pişme değil mi? Sen bilirsin. Şuna bak, bakıyor mu? Az da pişme. Dur. Jätetään. No niin, 40 minuuttia on mennyt. Heitä otetaan tää pois. Älä hyttys myrkyttäjäkin menee. Ollaan. Şey koyayım, olduğun yere. Sandalye alacağım. Ne? Aç bakalım onu. Olmuş. Sürgülü. Olmuş dememiş. Olmuş. Aç alalım tepsini. Çıkar oldu yoğun. Çünkü çıkıyor. O ne? Yiyen altına al. Nam nam. Öde. Joo. Onun içine mi? Onun içine mi?